purkeli. Kello on 9:00. Ota relaksantit. Mä voisin kaahata Aston Martinilla tai rakastella Chewbaccaa Millennium Falconissa, mutta mä vaan juoksen tälle paikasta A paikkaan. Onks sä päässyt jo liikkeelle? Roolaattorilla mä täällä kolistelen. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee? Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oot sä tosissas? Mä en oo koskaan ollut näin tosissa. No niin, vammanen. Sit sä annat meille pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään. Sä oot kyllä ihan hauska jätkä. Niinku vammaseksi. No niin, vammaseksi. Mä ehdotan nyt jotain, mikä vois muuttaa sun unet aika kosteiksi. Katso, Titanic. Siirrypä saa!